sieltä! Sieltä! Ei suurin, mutta kaunein. Sieltä. On se kalamies. Ihan pikkasen puhuu Saulin kanssa, niin sieltä suvaksen tummaselkäinen ahve. Ja käsittämätöntä, että joka kerta kun me tullaan tänne Itä-Suomeen, täällä on niin kuin maailman mukavimmat isännät meitä vastassa, mutta aamulla me on keritty istua tässä 30 sekuntia, niin ne katoo. Joo, mä tosiaan tuossa niin kuin juttelin ja mä ajattelin, että yhtäkkiä vaan kuullut kelkanääni takaa ja katsoin, niin hävis. Ei näy, ja me ei osattaisi täältä kotiin, että ei. Meillä on vain yksi vaihtoehto, se on, että on pakko luottaa. Kyllä. Pakko luottaa. Hei, hyvää huomenta ja tervetuloa uusimman videon pariin. Me ollaan täällä Itä-Suomessa Suvaksella, ja nyt on pikkainen poikkeus aikaisempi reissuihin. Joo. Elikkä nyt kalastetaan vähän matalemmissa vesissä. Normaalisti totuttu kalastaa 8 metristä sinne 20 metriin, niin nyt tullaan sitten sieltä 10 metristä aina sinne 4 metriin. Meillä kotivesillähän me on totuttu pilkkiin matalasta, niin jännä nähdä nyt tämmönen ääretön vesistö, että ollaan kumminkin alle 10 metrin syvyyksissä, 6 ja jopa 4 metrin syvällä, että minkälaista se on ja mitä tekniikoita, ei mitään haju. No ei, että aikaisemmin mitä on oltu, niin on ollut varmaan se on 11-12 metriä semmoinen keskimäärin, missä on oltu. Just näin. Mutta aivan huikea päivä. Nyt on semmoinen, että niin suoraa pohjoisesta kuin voi ikinä tuulla ja kovaa. Kovaa kyllä ja pakkastakin vie jonkun verran, niin se vie vähän tehostaa sen pakkasen purevuutta. Kyllä, ja aurinko paistaa ihan kirkkaalta taivaalta, että katsotaan minkälainen päivä tästä tulee ja voitte verrata omiin kokemuksiin. Jos on ollut suora pohjoistuuli, täysin aurinkoinen päivä ja kova pakkanen, niin miten on käyttäytynyt? Onko samanlainen kuin teillä joskus vai voiko tästä tulla se satumainen ahvenpäivä, vaikka pohjoisen tuulella ei pitäisi mitään saada? Niin. Mä en järvillä ihan hirveästi noihin tuulen suuntiin, mutta sanotaan toi valoisuus, että yleensä välttämättä kirkkailla vesillä ei toi aurinkonpaiste ole ollut paras, mutta ikinä ei tiedä. Sen takia me täällä ollaan. Lähde säkin. Hei, kiitos kun oot mukana. Onhan tää huikee. On tää, voi että. Sieltä! Ei suurin, mutta kaunein. Kannatti herätä, kannatti ajaa. Pistin uuden rosteripellin, eli vähän nopeammin pohjaa. Ja pikku puru sinne ja se lähtee matkaan. Ja kuten kalastuslaki vaatii, niin ei muuta kuin niska poikki ja välitön perestys. Hei! Tää on se, miksi tänne tultiin, vaikkei kalaa niin heti tuliskaan, mutta ensimmäinen vartti kala ylhäällä. Tästä on niin hyvä jatkaa. Nyt siellä on kala. Ihan kävi pilkkiä haistamassa. Rosteripelti tosiaan ja siinä pieni nelisenttinen puru. Meillä pelti sai alkunsa tosiaan täällä Suvaksen syvissä vesissä ja ensimmäinen versio ja edelleenkin käytetyin niin on alumiinimalli, eli leijaa vähän hitaammin. Mutta nyt sitten tuli uutena tämä rosterimalli, mikä on jonkun verran painavempi, niin sen saat sitten, erityisesti jos syvissä vesissä on, niin sen saa sitten nopeammin. Ja jos siellä on syöntiparvi, vaikka yli 6 metrissä, se on helpompi sinne sitten pudottaa. Pistetään liukupilkki ja vielä pienempi jiki.
Siellä on kaloja käy tota kurkkaamassa ja vähän haistamassa, mutta ei maistu. Ei maistu. Tähän tultiin pilkkihommille ja ruvetaan kahtelemaan, että löytyykö sieltä järvestä kaloja kokeilemaan. Aurinkoinen hyvä sää on, tuulee kyllä jonkun verran, mutta lajinsa verran luotaimessa tuossa kaloja näkynyt, mutta nuuka syönti näkyy olevan. Koitetaan ehtiä syövää ahventa ja otako semmoista 60 metrin veeltä. Lähdetään sitä tänä päivänä hakemaan ja katsotaan mitä se päivä tuo tullessaan. Ainakin silleen tunnelma on kohdallaan, että tuleepa sitten kallaa tai ei, että illalla ollaan viisaampia sen suhteen. Jäällä on silleen mielenkiintoiset kelit liikkua, että osassa paikka on hyvin jäätä, puhutaan 3-40 senttiä jopa ja sitten on jopa 5 senttiä ja sen päällä hyhmää kovasti ja sohjoa ja muutaman sentin jääkerros ja vielä enemmän hyhmää ja sohjoa päällä. Että silleen mielenkiintoinen lähteä kahtelemaan, että löytyykö sitä mistään. Mistään ei semmoista kohtaa, että kelkalla kiinni jäisin. Saatais vähän actionia päivää. Kokkeillehan toisenlaista veirremettä välillä, niin houkuttaako se isompi enempi niitä kaloja tuohon kahtelemaan. Tämä purujiki-testissä hyvännäköisiä vermeitä ne on ja kaloja näille on tullut, että ahventa, haukea, kuhaa, siikaa, että monneen käypi. Ja silleen se yleensä menee, että iso viehe, iso kalaa. Itse lähden tässäkin on 9 metriä vettä, niin alkuun puotin tuohon vähän reilun 5 metrin syvyyteen tämän jikin tuohon ja lähdetään siitä kokeilemaan, että kalalla on kyllä hyvät aistit, se näkee etäältä tuon viehen ja mitä ylemmäksi se vaivaa tuu hakemaan tuonne lähemmäksi jään pintaan, niin sen varmemmin se yleensä ottaa sitten tuohon pilkkiin, että Yksi ainut ahven vähän kytistää tuossa, että tässä löytää semmoinen herkku palaa sille, mihinkä se nappasin. Vähin lähti seuraalemaan, mutta kävi pikku näpy antamassa, mutta vielä säilytti nahkansa. Kun uutta reikää kohti. Päivää! No päivää. Se aina tuo savomurre mullekin tarttuu, että kolmannen päivän jälkeen niin ne luulee mua merikarvialla savolaisiksi. No se on ihan hyvä näin. Hei, kiitos kun taas saatiin tänne itään teidän vieraksi tulla. Kyllä se on aina ilo meidän puolelle, kun saadaan länsirannikolta porukkaa tänne, niin matkailu avartta. Aivan huikea. Sitä mä oon aina miettinyt täällä, kun tulee vesille, niin täällä niinku me aina että onko täällä joku paikka, mikä pitäisi pitää salassa, niin onko tässä teillä semmonen paikka, että tää on niinku vaan teidän ja pitää salassa? Jotenkin mielikuva, että eiköhän nämä vesialueet aika lailla yhteisiä oo kaikille. Ja joku totta kai pitää ja ihan ilman muuta
eihän kukaan nyt lähde kertomaan, mistä niitä isoja tulee, mutta niinku perusjuttuna niin ei ole mulla tarve ainakaan, eikä meidän porukalla tässä. Niin. Tämä mukava yleensä nähdä ihmisiä, ei täällä niihin sotkeudu jututtaa. Ei mitään. Täällä kyllä hirveästi näy kettä, ja jos tollain silmämääräisesti laskee tonne, niin jokunen 10 000 100 000 miljoonaa mahtuu tonne pilkille, että kaikille on ilmeisesti tilaa. No kyllä, kyllä on. Ja sanotaanko, tää luonto on siitä ihmeellinen, että joskus sieltä kaloja saapii ja joskus ei. Ja just näin. Kaikille niitä riittää. Tonne Pekka, kun tonne selälle kahtoo ja tuo pohjoistuuli huijauttaa, mutta auringon lämpö tulee vasten, niin onhan tuo sellaista raitista ilmaa tuossa suunnassa, mitä tämän päivän kansa kaipaa. Kyllä, kyllä. Se on ihan selvä, että jäälle mahtuu raitista ilmaa, saapi hieno luonto. Pikkusen kuuluu tuulen suhina korvissa, niin tarviiko sitä hirveästi niin kuin muuta, jos haluu niin kuin päästä niin sanotusti arjesta irti. Ja kun tämä on ilmasta. Kalastusmuotona ilmasta, tänne on ilmasta tulla, ja mä toivoisin, että jokainen tulisi edes kokeilemaan. Se, mikä tämän päivän monelta ihmiseltä puuttuu, on onnistumisen kokemus. Niin, kun käy tuolla kilometrin kävellä, ei tarvi pilikkiä, niin se on jo onnistunut yksi juttu per päivä. Kyllä. Ja raitista ilmaa, ja yöunet on varmat. Kyllä. Mut lähdetään pilikin. Tuleeko musta filosofi? No sinä oot jo. Lähdetään kokeilemaan. Kyllä. Olli, Olli, ahvenen onki. Ja rantavedessä pilkillä sonki. Tätä on niinku pilkkiminen parhaillaan. Ei mitään tapahtumia, mielenrauhaa ja sä kattelet noita maisemia. Kännykkä on mukana, mutta se on niin sanotusti tiedottomassa tilassa, eli älä häiritse tila päällä, mobiilidata pois. Mikään ei toi piippaa eikä surise. Täältä me ollaan luonnosta tultu ja kyllä se niinku ihminen, kun alkaa täällä käymään, niin sitä oikein kaipaa tänne takaisin. 8 metriä vettä, niin katsotaan nousisiko vielä. Tehdäänpä semmonen temppu, että nostetaan kerran ylös ja pudotetaan takaisin alas. Kokeillaan vielä tonne. Tehdään sitten nopea vaihto. Eli nyt mulla oli pelkkä jiki. Mä pistän tosta vauhdilla rosteripelliin ja 4-senttinen puru päähän. Katsotaan. Tuuli, kova pakkane. Niin se tekee siimalle joskus tän, mutta tääkin kuuluu tähän lajiin. Ai että siinä niinku tarjoiltiin. Se oli kesken lauseen. Mä katsoin hetkonen, nyt on jotain outoa. Se pikkuhiljaa nousi sieltä. Kävi pikkasen tukistaa, en ollut hereillä. Se on se legendaarinen, että savolainen pistää pilkin veteen, pistää sen tohon ja sitten ne uottelee. Ja sitten puolen tunnin päästä ne vilkaisee näyttöön ja sanoo, että nyt nousoo. Mielenkiintoista. Ei muuta kuin huotella. Helppoa, ei helppoa. Mutta ei tää ensimmäinen yhden kalan päivä olisi. Muutama varovainen tällinki, että tuo pidetään vähän tässä ylempänä. Ylempänä pilkkiä, eli 8 metriä vettä ja mulla on ollut tuossa
7 metrissä suhkot lähellä pohjaa pilkki. Pidetään nyt tuossa nelosessa ja jäät paukkuu. Se on aina kun pakkanen kovenee, niin ne sanoo, että jää tavallaan niin kuin se tihenee, eli tiivistyy, eli pienenee. Niin silloin tulee railoja ja se repee tavallaan jää tämmöiset lautat irti toisistaan, niin sit se paukkuu ja natisee, kun pakkanen kovenee. Välillä oikein säikähtää. Sauli vetäs aika komea. Päivä on syynyt aika hyvin, kalaa ei kyllä ole löytynyt, mutta muuten ihan mukavaa. Hiukan nämä olosuhteet täällä jäällä on jännät. Täällä on paikkapaikoin aika paljon lunta ja vettä jäällä ja sitten paikkapaikoin on jäätynyt läpi asti, että toi selkeästi se vähän aktiivinen kala mitä on ollut, niin on ollut noissa paikoissa, mitkä on päässyt jäätyyn, että ei ole lunta siinä, että sinne vähän pääsee valoon enempi. Semmoissa paikoissa vähän on ollut aktiivisempaa. Nämä on oikein hyviä ruokakaloja, ihan parhaimmillaan tämmöisiä pikkusta vajaa 30 senttisiä, niin näitä kun antaisi vielä muutaman. Niin. Keltamahanen tällä mä äsken nuo sain, että ei tuo isompi 10 senttinen tällä kertaa kelevannut, niin on tämä, onko tämä nyt 7 vai 8 senttinen. Niin. Niin, etin tässä näitä kaloja. Kannattaa näitä lumettomia kohtia. Niitä vähän kairailin ja sitten sieltä löytyi 12 metrin veiltä kalaparvi, noita purun jikiä on uitellut nyt, niin se kelepas ihan hyvin. Näkyy tuo yksi kala sylykäsevän tämmösen. Se on aika lailla tuon jikin näköinen kala, että se kelepaa sille. Niin. Mutta nyt ne hävisi jonnekin, pitää tässä vähän kyttäillä vielä, tulisiko ne takas. Niin. Joo, kyllä. Aivan huikea, äijä on saanut hiukan hyvä saali. No joo, siinä joku parvi pyörähti alla. Niin, aivan niin kuin huikea, elikkä toivoa on. Kyllä. Mä sain ihan ekaa 5 minuuttia kalaa ja sen jälkeen onkin ollut vähän hiljaisempaa. Joo. Mut aivan huikee. Kiitos. On meinaa pikkasen pyöreitä. Paistinpannu, paksuja muhkia. Oot sä melkoinen seppä. Kyllä. Jos siltä joku vielä löytys. Eli lähtikö nää ihan pohjasta? Joo, pohjasta, mutta jiki oli varmaan 4 metriä irti pohjasta, että sieltä ne nousi sieltä. Et siinä joku ajo ahvenparvi pyörähti. Oliko sillain, että sitten kun tavallaan niin parvi jäi väliveteen, ettei tarvinnut kaikkia sitä pohjasta, vaan ne... Ei, enhän minä koskaan pilki pohjasta, että just aina näin. Se on se 3-5 metriä irti pohjasta jikiin. Just näin. Jos ei sieltä tule hakemaan, niin ei just se syö näin. Sieltä pohjasta. Ja sitten jos on enää 4 tai 6 metriä jäljellä, niin sitten sä oot puolessa välissä. Kyllä. Just näin.
Nämä vinkit kannattaa ottaa niinku kunnolla talteen, nimittäin Sauli on ainut, joka tänään syö. Onhan mulla yksi kala, siitä saa fileen mulle ja Harrille, mutta en tiedä miten Pekan laita. Pekka ei ole näkynyt taas koko päivää, mutta tuo, me nautitaan elämästä. No nyt sieltä joku nousee, mutta nyt ne vähän passivoitu. Eivät nouse ylös asti. Justiin. Mä lähden häirittämästä, se saattaa... Pitääkö paikkansa, jos puhuu? Ei puhe, mutta kävely. Jos niinku kävelee, varsinkin tälleen kun on rapsakka tää pinta, niin kyllä huomaa, että kalat häviää. Just näin. Eli kun löytää hyvän paikan, niin kannattaa malttaa olla aloilla. Kyllä. Just näin. Kireitä siimoja, mäkin lähden kokeilemaan. Yes. Nyt ollaan täällä isolla selällä ja moottorikelkka on tällä hetkellä paras kulkuneuvo. Tuolla pystyy kävellä, mutta välillä on saappaan varteen asti sohojoo tuossa lumikanne alla, että tosi vaikea kävellä tai raskas kävellä. Niin kelkka on hyvä, niin nyt on niin sanotusti kevyellä varusteella liikenteessä, eli pelkkä kairavehje ja telakka. Mulla on kaikki mahdollinen tässä ja kelkalla siirtymä ja sitten mä vien telakan siihen avannon viereen ja homma tapahtuu kaikki siitä käsin, että sen takia vähän pienemmällä kalustolla ja ei ole tarvinnut reppua vielä olla istuimena, että välillä on ihan mukavana, että toimistoissakin suositaan seisovaa konttoripöytää. Niin vähemmän käy selän päälle ja kunnon päälle se, että kun seisoo. Kyllä sitä ihminen voi maisemia katsoa seisaltaakin. Se on vanha tyyli, että istutaan. Mutta jo välillä tekee hyvää seisoskella. No nyt kun reissulla ollut, niin onko ollut joku niin kuin pilkki ylitse muiden, mitä ei tullut käytettyä? Vai onko tullut vähän kaikilla? No kyllä se tuo 10-senttinen puru on ollut, millä mä oon pilkkinyt. Joo. Itse tilasitte keltamahasena, niin nyt sitä tuli. Kyllä, se on kyllä toiminut. Ja sitten toinen on se oliivi selkänen, se suvas. Joo. Sillä kans. No itse en ole sillä nyt hirveänä pilikkinyt, on näitä puruja käyttänyt. Mutta... Just näin. Kun se on pitää joku luottoase tavallaan olla, kun se joskus on nämä päivät, että se on muutama harva tärppi, toisilla vähän enemmän tärppejä, niin pitää olla kumminkin siiman päässä jotain semmoinen, mihin luottaa. Kyllä. Sieltä. On se kalamies. Sulla jäi tarina kesken. Jäi tarina kesken. Tää luomupuru pellin kanssa, niin pistetään tuonne pyytämään uutta ja kalalta henki pois. Ja semmonen nätti. Vielä vähän sätkiin. Tässä on semmonen tupla ystävällisyys. Sauli houkuttelee kalat mulle ja mä silti tyrinne. Nyt on varmaan vähän aktiivisempaa kalaa. Nyt otti. Ei tarvinnut kuin puhua Saulin kanssa, niin heti tärppäs. On se käsittämätön mies. Ihan pikkasen puhuu Saulin kanssa, niin sieltä suvaksen tummaselkäinen ahve ja tämmönen pieni luomu ja rosteri pellin alla. Sotetaan eräksi. Maistuu. Kiitos Sauli vinkistä. Nyt on kyllä päivän pienin. Jos tää on ahven, niin tää on niin pieni ahven, että mä annan tän lahjaksi Oi. Pistetään äkkiä takaisin. En anna lahjaksi kenellekään. Mutta on tuolla kalaa. Sillä on varmaan... Tuo ihan pieni silppu on pohjassa. Ja joskus aina sitten yksi sieltä nousee. Ei lopu paikka kesken. Ei lopu vesi, ei. Nyt tiedätkö mikä tässä pilkkimisessä on myös mukava? Jos on tosi kova tuuli, niin ei tällä selällä ole pakko olla. No ei. Niin onko ukilla ehdottaa jotakin semmoista vähän suojaisempaa paikkaa?
Katoppas itse. Oi. Ei lopu paikka keske. Me lähdetään nyt selkeästi tuonne vieläkin pienemmille vesille. Siellä on 2 metristä 8. Kävikö Harri kala? No justiinsa. Lähetäänkö kuitenkaan mihinkään? Että tätä se on. Jo aina kun suunnitellaan, että lähetään, niin heti se ahti, että ei välttämättä kannattaisi, että olisiko se. Mutta ihmisen mielihän sehän koko ajan halaajaisi jotain enemmän ja parempaa ja isompaa. Niin kumpi on väärin, jököttää tässä vai vaihtaa koko ajan paikkaa? Jos tämän päivän perusteella, niin Sauli on ollut hätäinen. Saulilla on säkki täynnä ahvenia. Eli Saulin taktiikka on toiminut. En minä tiedä, onko se niinku väärä. Mikä on väärä minun mielestä, jos järvellä ollaan? Niin, kyllä. Me niin harvoin järvellä ollaan. Niin, kyllä. Saa jököttää paikallaan tai liikkua kukkimielessä mukaan. Siitähän tämä on mukava. Eli tästä lähin, niin tehkää mitä haluatte. Ainoa oikea tapa, kun olette hyvillä mielillä. Nimenomaan. Lähetään katsomaan. Lähetään. Alle se momentum. Silloin kun toi aurinko laskee tuohon mettän taakse, alkaa pikkasen isoin kirkkaus menee pois, niin on joskus ollut ihan tehokasta. Ai, ihan hyvä. Monen 200 grammaa. Ei olla 100. Mut hyvä tärppi. Se pääsee vielä takaisin. Tuo oli siellä vähän matalempiin vesiin ja siihen liukupilkki 4 sentin tommonen hentonen tierra morriini. Se kelepas, mut se tuli kyllä kerralla sieltä. Tärppi oli niin kuin olisi ollut 200 grammaa. Aina joka kalasta niin tulee hetkeksi semmoinen olo, että vielä ja taas jaksaa puoli tuntia, Nyt on hyvä. Tuleeko kaari? Nyt hakkaa sydän. Tule. Ota. Nyt on hyvä. Mä missasin iltapäivän viimeinen kala. Tuli sydänhakka. Tuleeko uudestaan? Tulee uudestaan. Tulee sama kaari. Tuu tälle puolelle. Tulee sama uudestaan. Sieltä tulee. Nyt otti. Ei oo sama kala. Ei oo suurin, mutta se tuli uudestaan. Älä koskaan anna periksi. Ihan pieni 4 sentin tiara ja mormuska. Me saadaan Saulilta soppakalaa lisää, niin pistetään takaisin. Mut oli aktiivinen, oli hieno. Se tuli sieltä kesken lauseen. Mä ajattelin, että mä missasin, mutta ilmeisesti se kävi vaan nypläämässä häntää tai jotain muuta. Se oli hieno. Taas veri kiertää vähän aikaa. Ei niitä tarvi montaa, mutta silloin tällöin pikku tommonen actioni, niin tekee hyvää. Mä en tiedä, me siinä rauhassa höpöteltiin ja yhtäkkiä vaan sitten kala päätti tulla. Ja kyllä niitä eksyy isompiakin joukkoon. Eli tässä on nyt vettä 6 metriä ja tuo selkeästi semmonen niinku matala paikka. Et katsotaan, se on ihan mielenkiintoista. Sitten kun matalassa pilkkii, niin ei tarvi odottaa niin kauan sitä, että pilkki laskee, eikä tarvi odottaa niin kauan, että mikä sieltä tulee. Mut hei, koko päivä ilman pilkkijakkaraa, ei mitään ongelmaa. Et välillä mä tykkään olla polvillaan, jos on actioni, niin tää asuste kestää veden ja mukava olla. Ihan järkyttävä tuuli, niin sen puolesta
asu on tehnyt tehtävänsä, mutta sormet tahtoo pikkasen olla jäässä, kun hanskat on mennyt tämmöiseksi niin kuin koppuraksi ja tuo ei mitään isoa ongelmaa, niidenkin kanssa pärjää kyllä, mutta tuo asu pitänyt tuulen, mulla on hyvin täällä vaatetta alla, ei niin kuin mitään ongelmaa sen puolesta. Mutta se on ahvenen pilkinnässä, jos kaikuluontain on käytössä, niin sen kyllä selkeästi näkee sitä tavallaan kaaren jyrkkyydestä ja nopeudesta, että hei, nyt se tulee. Et jos se on semmoista tosi rauhallista, pientä vaeltelua, että ollaan pitkään samassa tasossa, ei ota. Mutta sitten kun on selkeä nousu, että nyt niin kuin tullaan vauhdilla, niin voi melkein silmäkkiin odottaa, että kohta tuntuu tärppi ja sit vastari. Osaatko sä, Pekka, olla kalakade? Kalakade? Niin. No en ihan vielä näillä saalilla. Se on hieno piirre ihmisessä. Se vaan tarkoittaa sitä, että eihän se ole automaatio. Se on inhimillinen tunne, semmoinen pieni kateenkin niin kuin poikane. Mutta tavallaan sitä voi harjoitella, että on iloinen toisen saalista. Ja sitten iloinen vaikka omasta pienestä saalista. Niin silloin on niin mukava mennä illalla sauna. Tuli kalaa tuohon pilikille, kun puhuttiin saalista. Ja sitten laski. Tämä, millä mä oon nyt loppupäivän pilkkinyt, on tämä meidän simple-malli. Ja tässä on tämä järein versio, eli fast. Tarkoittaa nopea. Ja nopeella tarkoitetaan sit sitä, että tämä aihio on jämäkkä, mutta täältä löytyy silti pieni kärkijousto. Eli tämä setti on älyttömän hyvä, jos me pilkitään kuhaa ja sitten vähän isompaa ahventa. Eli saadaan tehtyä semmoinen tosi terävä vastari. Silloin kärki antaa ihan pikkasen vaan myöden, mutta siinä on sitten helppoutta siihen, että jos on herkät huulet, niin ei tule sitten välttämättä repästyä irti. Et siinä on kumminkin pieni jousto. Sitten hei, Simplen idea on se, että tässä on tämä kela, mikä on irrotettava. Että saadaan tämä napilla vapautettava kela mihin tahansa vapaa. Ja nyt mä oon säätänyt tämän sillain, että kelaa voi pitää täällä ihan kahvan päässä. Mä oon pistänyt sen tuohon noin keskelle. Se voi olla myös tässä kohti, mutta idea on se, että nyt kun yhdellä kädellä pilkitään ja ei ole tarvetta siimaa niin kuin laskea tai nostaa, kelaa voi pitää täällä kourassa. Sitten kun tulee tilanne, että hei, mä haluun laskea pilkkiä vähän alemmaksi, niin täältä voi pikkurillillä pikkasen painaa nappia ja sieltä sitten tulee siimaa tarvittaessa. Tämä on myös silloin, kun nyt on esimerkiksi tosi kylmä päivä, ja kun pilkitään vaikka isojen hanskojen tai rukkasten kanssa, niin saa tosi hyvän otteen pilkkisetistä. Eli tuo lämmin suositus, jos haluat pilkkisetti, missä on vähän niin kuin kustomointimahdollisuutta, eli pystyt säätämään mihin kohtaa kela asettuu tähän vavalla ja sitten voit elämänkalan, kun se ottaa kiinni, niin antaa sille vähän armoa pikkasen löysemmällä kärjellä, mutta jämäkkyyttä toki löytyy. Eli tää on simple mallin setti. Hei, huikee päivä! Kyllä, kyllä. Kiitoksia. Pikkasen on hanskat koppurassa ja koppurassa. Annako vinkin kelekkamiehille, kun isojen järvien selällä ajellaan, niin mitä kaikkea siellä on hyvä ottaa huomioon? No se on ainakin, että paljon vain tavaraa ja porukkaa mukaan, niin välillä saapi semmoisia hyviä taukojumppia silloin ja tulee niin kuin lämmin myös pilkillä. Eli kelekka jumahtaa loskaa. Kyllä. Me tosiaan, niin meillä oli pieni taukojumppa, saatiin. Mutta sanotaan, näitä pienellä porukalla, niin voi olla tekemätön paikka. No kyllä se sitäkin on. Että joo. Kyllä sinne, jos yksi saa pitoinen hyhmää kelkkasan kiinni, niin joo. Silloin voi olla Eli tarvii kaveria soittaa. Just näin. 5 pisteen vinkki, minkä opein tänään. Jos oot uusilla vesillä, niin me vähän niin kuin tunnustele ensin kevyellä kuormalla. Jos näkee, että on selkeästi märkää, niin kannattaa ajaa vanhoja jälkiä, märkiä jälkiä, niin ne on jäätynyt jo kovaksi, niin sen opein tänään.
Aina oppii, kun lähtee Savoon. Näin se on. Aivan huikea, mutta hei, nyt lähdetään mökille lämmittelemään, ruuan laittoa syömään. Harri ja Sauli lähti vähän tonne kauemmaksi. Jos jotain älyttömiä vielä tapahtuu, me se teille kerrotaan. Saulille soitin äsken, että muutama kala oli vielä löytynyt. Tänään oli tämmönen päivä. Tää on kalastus, joka päivä on erilainen. Kiitos, kun olit mukana. Tilaa meidän kanava. Sen verran vielä tuohon, että niin. Mitä huikeita tässä päivässä oli? Tässä päivässä huikeinta oli se, että päästiin tuolta länsirannikolta tänne. Tää raitis ilma, auringonpaiste, mukavat tyypit, amerikkalainen aamupala ja muutama ahve. Niin ai että, velat muuttunut saataviksi. Ihan huikeeta, kiitos. Kiitos. Pam. Sulla on vähän velkaa. Ai hiukan. Mitäs meillä on syötävää tänä päiväksi? Ai, kalamiehetä yleensä tykkää kallaa syvä, mutta ei se vaan elää pelkällä kalalla kalamieskään. Täällä on hirven lihaa ja possun lihaa, tää vaaleempi, niin eiköhän se niille nälkä siiri. On vähän pottuja ja siitä lähdetään.